Odottukoon hetki. No niin, tervehdys te kaikki kermatofevanukkaat. Tänään me pelataan Minecraft Pocket Editionia. On kaverin kanssa, mutta me ei olla samassa maassa. Me tehdään omat tuvemaat. Tällainen on mun tyyppi. Ja siis nyt pääsetkö pelaa sunkaan en. Ihan sama, niin tehdään niinku, vaikka niinku. Tonttu. Ja se tehdään Se lukee tottu. ihan sama. Me tehdään tää siis molemmat kreatiiveilla aloitetaan. Me tehdään me etsitään hyvä paikka niin tuve kohdalle. Tää koko aavikko on melkein tasasta. Mä oon koskaan nähnyt näin tasasta aavikkoa. Sitten pitää vielä tajua, että pitäisikö tehdä lintu vai mikä. Missä se olisi? Me etsitään nyt villaa. Sähän oot kreatiivella. Niin, mutta en löydä ikinä villaa. Ei punaista. Ja valkoista. Pitäis kai tehdä niinku. Mä löysin ekaa kertaa puhelimella aavikkotemppelin. Aavikkotemppeli! Mä löysin ekaa kertaa aavikkotemppelin kännykällä. Mä en tiennyt edes, että se olisi mahdollista, mutta näköjään se on mahdollista. Laitetaan oikein tämmösiä kuvia sitten siihen reunoille. Mitäköhän täällä? Oi, enchanting book. Kultaa aika paljonkin. Mulla on Pelaksää millä? Kreatiivilla. Krea. Ok. Okei, vitsi näen. Jos me tehdään villanen, se voisi olla tälleen. Molemmat pelaa kreatiiville ihan vaan sen takia, että me tehdään, mä teen ainakin ekaten tuvemaan. No sitten, Mä laitan anskin tähän. mä en oo löytänyt vielä yhtään timanttia täältä. Pelkkää kultaa. Meta. Huono. Ei kai tarvita tätä. Ja nyt tuli rautaa Mä edes. lasit. Mä sain sentään rautaa, mut silti ihan huonot kamat. Me ei tarvita soittua, mutta otetaan näillä. Noin. Aloitetaan tästä. Vaikka tän voi helposti polttaa, mut enää ei anneta polttaa. Tolleen ja sit tosta. Olin tossa Oudoin ruskeit puppuu täällä muuten. Nyt mä aloitan tekemään tätä mun Noin. tuvemaata. Oho. Noin. Sitten tästä. Tälle. Näin. Noin. Ärsyttävä peli, kun tää ei toimi samalla lailla kuin Noin. Sitten voidaan laittaa näillä ylös. Ois kiva, jos tässä olisi niinku joku kopiokone tehty silleen, niinku, että jos tekee tällaisen pitkän viivan, niin sen voi. Tästä on oikein semmonen tubelina. Mä teen tätä ihan aluksi tän muurin. Arvaa miksi. Ettei mobit hyökkää. Noin oikein. Tykkään olla tuopleitten tekometiniat. Noin. Kauan sä oot kuvannut? 7 minuuttia vasta. Mä 4. Mä kuvan tästä niinku jonkun vartin videon, kuvan heti perään toisen. Okei.
Mitäköhän jos mä saan muuten vartis koko tubemaan valmiiksi? Ois varmaan siistiä vai mitä? Nyt mä alan enää miettiä varmaan joku 50 minuuttia. No se on varma, että me aiotaan ainakin aloittaa tässä videossa tällä maailmalla. No. Onks tää ihan toisen hyvä? Ei sovi. Tällä. No. Noin ylös. Noin. Otetaan hetkeksi paussia. Hetki pausta. No niin, YouTube täällä taas. Mä näytän nyt vähän tätä, mille tää näyttää. Talo on tollanen, oho väärä puoli muuten. Niin talo, vieläkin väärä puoli. Mun talo on tällainen. Sisältä se näyttää tällä hetkellä vielä tälle. Mä ehdin rakentaa jo nämä muurit. Mut sitten mulla taitaa kestää vielä aika kauan näiden ikkunoiden kanssa. Niin. Ei kai niitä haittaa, ettei et oo nähnyt melkein mitään tästä. Koska mä en aio tuhota tätä taloa nyt uusiksi. Kello 4:30 aamulla. Ei kun illalla. Okei, morotube. Tästä tuli sitten tämmönen muuri. Mitä? Aika ruma muuri muuten sulla. Joo, ihan muuten vaan ruma muuri. Mä ajattelin, että tästä tulee hieno. Mutta eikä se haittaa meidän hienoa taloa. Taloa se kyllä haittaa. Varmaan nytkin. Hitto, sä oot kyllä huono rakentaa muureja. Hei, talo hajosi. Ja niin muuta. Niin, mutta tää voisi olla meidän clubhouse. Kerhotalo. Tai mun kerhotalo. Mun kerhotalo, ei se mun. Tää on mun. No. Mitä sanoit? Mun. No. Ei pysty laittaa sen. Hitto. Miksi meillä on ihmisiä muuta kuin minä ja sinä ja porukat? Joo, mä teen normilasista loput. Hitto muuten. Tästä taitaa tulla vähän outo sänky teille. Teille? Ei teille. Vaan. Se on ihan itsestään. Tämmöset oikein tarvisäännöt. Mä teen tällaisen niinku. Et voi tulla niinku. Nyt sit alkaa sataa, just kun mä oon tekemässä mun kattoa. Joo, ei tonne pysty. Okei, mä en oo missään nimessä rakentamassa tällaista kattoa. No, mutta tässä olisi katto. Ja se varmaan jatkaa ensi videossa. Eli ihan kohta. Elikkä en jatka ensi. Mikä toi oli? Elikkä ei jatka. Okei. Jatkan ensi videossa. Se on moro. Siihen asti. Hakkali sinut. Olisiko tää obsidian katon? Nee. Onko sun laturia? Kuin niin. Ihan sama, mä en editoi tähän mitään. Koska mulla on 15% akkuun. On mun laturi. Käy hakee.
Miksi sä teet Power Directionissa? Mä sun tein scrollaa. Oi jaha. Ottakaa hetki täällä näin. Asuttiin ne kuules Oota. puheen. No niin. Nyt mä näytän tän maan, miltä tää näyttää aika ruma toi kohta. Hehehe. No niin, ei kun sisään. Oli hauska vitsi. Miten toi zombi ei kuole? Mun pitää ottaa nopea miakka. Muistatko sen zombin, joka me nähtiin äsken? Tää voi olla täällä vaan normaalisti sillisti pomppi. No niin, mennään nyt tänne talon puolelle. Se on aika ruma. Mä en tehnyt näitä ikkunoita vielä kokonaan silti. Sen takia tää on täällä aika ruma. No niin, ja se olisi niinku moro. Me nähdään ensi videossa. Peace!